lajitreenit vedetty täällä näin ennen illan Slovenia-peliä. Mites matkustuspäivä meni ja tänään on kotiuduttu tänne keskelle ei mitään? Ihan hyvin, kiitos. Joo, eilen oli suhteellisen pitkä matkustuspäivä ja illalla saatiin kuitenkin vielä harjoiteltua aika hyvin. Ja nyt kotiuduttu tänne, nukuttu hyvä yöuni ja vähän jumpattu ja heitetty tässä aamulla. Ja tarkoitus olisi lähteä kaata Slovenia tänään. Ja mitenkäs joukkueen valmistautuminen? Tässä on nämä kaksi valmistavaa peliä ennen EM-karsintoja. Miten on valmistus mennyt? No, valmistautuminen on mennyt ihan hyvin. Me pelattiin Ruotsiin vasta aikat pelit todella hyvin. Ja viime viikolla Virossa se jälkimmäinen peli oli meiltä erittäin hyvä. Tai erittäin hyvä ehkä väärä sana, mutta hyvä, paljon parempi. Ja nyt sitten tämä on niin kuin meillä semmoinen fokus, että tämä on ihan samanlainen keissi, kun meillä tulee viikon kuluttua olemaan Ukrainaa. Me pelataan back to back niin kuin yhden päivän välillä, niin me harjoitellaan sitä täällä. Tämä on niin kuin meille kenraali, joka on erittäin tärkeä osa meidän valmistautumista. Ja sanoisin, että täällä on kysy paljon vastustajia mitään, mutta onko siis Slovenia sen näköinen vastustaja, että joka auttaa teitä valmistautumaan tuossa tuleviin kolmeen eri vastustajana ja karsinnoissa? Ilman muuta. Slovenia on kuitenkin semmoinen urheilullinen joukkue, niin kuin oma hyvä koripallokulttuuri ja muuta, että varmasti niin kuin hyvin lähellä sitä, niin kuin mitä Montenegro tulee edustamaan niin varmasti myös Ukraina, että ehdottomasti meille tärkeä vastustaja tässä harjoitusvaiheessa. Ja millä asioilla Slovenia kaatui tänään illalla? No, kyllä meidän on tarkoitus panna susi puolustuskuntoon ja olla aggressiivisia 40 minuuttia ja sitä kautta päästä itse tekemään helpommin koreja ja sitä kautta voittaa.